No niin. Täällä vähän on semmoinen tuulen väreen tapainen, mutta ei se ole oikein. On vähän semmoinen. Varmaan on nyt vaikea olla. Minä huomaan, että ei ole semmoista lentosäätä sanotusti. Jokseenkin ei ole. Joo, lumitilan aika heikko kyllä on joo, mutta sehän oli nähtävissä kyllä kelikameroista, että ei se nyt ole aina niin, että lunta olisi saatu jää. Joo. Kyllä, mutta taas niin mahtavasti, että justiin kun olin päässyt niin kuin sinne vuoristoon, sinne korkeimmalle kohdalle, niin aurinkohan alkoi paistaa, niin kuin huomasin. Kerrassaan ajoitus oli täydellinen. Eli valo voittaa pimeyden. Se on tässä todettu niin monta kertaa. Vaikka pullaa syökkää. No niin. Nurkkakin tarraa on, mutta en mä sitä liikaa. Mulla on niitä kotona, sitä pääsemä lohettia, jos mä haluaisin nurkkakitarra, mutta kaakao mä nyt halusin kuitenkin. Voi tulla komia auringonlaskua, sillä en pidä kiirehtä täältä näin, vaikka täällä tuuli käykin. Yhtään suomalaista autoa ei täällä näin, mutta kyllä vastaan tuli ainakin yksi. Tuolla moottoripyörä, kumma kyllä, mutta se on lavetilla. Minkä takia siellä pidetään niinkö ajokamppeita lavetilla? Mä ihmettelen sitä. Ihan käsittämätöntä touhua.
Kamokvaer on tämä. Ja muuten en ole täällä muuten varmaan koskaan sitten kyllä käynytkään, että aina löytyy jotain pientä tietä kuitenkin semmoista, mitä en ole käynyt. Tsiikka. Eihän tänne nyt ollut 2 kilometriä. Mutta en kyllä muista, että olisi käyty yksin tai perheen kanssa. Joo, no niin, kesäkuussahan tässä vaimon kanssa kerättiin simpukoita, tai yritettiin kerätä, mutta olisiko tässä nyt vähän enempi? Täytyypä vähän kahtoa tässä, voisi olla kuitenkin jotakin simpukkaa semmoista, mistä hän ilahtuisi tai tykkäisi. Joo, katsotaanpas pieni 5-minuuttinen vaikka nyt. No niin, tämmönen näkymä tästä hotelli The Viewista löytyy, eli kyllä se on ansaittu tää nimi. Mähän on vasta niin kuin kakkoskerroksessa, täältä löytyy sitten vielä kolmas kerros. Niin sieltä saattaa näkyä vähän paremmin vielä nuo Fatserin siniset vuorenhuiput. Joo, ehdoton suositus tälle hotellille. Huurusdin hyväksyntä annetaan. Kyllä. Ei mitään epäselvää. Joelinkin tapasin tuossa näin suomimies. Sillä oli kaverikin suomalainen. Että tänne vaan. No niin, tässä näkyy tämä, kun tuuli vähän on viskonut noita mökkejä. Ei ole vaijereilla varmistettu. Lähteehän se tommonen kontinmallinen mökki lentoon. Kyllähän tuuli kaataa rekkoja ja linja-autojakin täällä Norjassa, niin mikäs tommonen mökki nyt on, kun lähtee. Eihän tuo mikä ihme ole. Siinä on mökin perustukset ja itse mökki on jossain muualla. Tervetuloa Norjaan.
on saunan aika. Ei päivää ilman saunaa. Hei hei. The sauna, where is it? It's downstairs. Downstairs? I can go together? No, no, no. This way. Just told me. Only just be easy. Oh, no, thank you. How was your day? Very fine. Good. Great weather. Great no weather. Windy. Okay. Sunshine. Yeah. Lovely photos. Okay, you got a nice one. I am so really. Lucky you. Yeah. Many times in summertime, there's a very, very bad weather. Yeah, I know. Yeah. Always bad weather. Yeah. So here is sauna. Yep. So something okay. Wrong here, but it's unisex, so you okay. Can use. And okay. If you want the locker, it's there. And if you don't mind, you can keep here on the chair also. Okay. It's up to you. Yeah. Enjoy. Thank you. Uh-huh. Yeah. See you. See you. And here is the locker room. There is a gym. Okay. Right. I think it's a very popular place. Yes. Yeah. It is. Right. Yeah. So. If you want to, but maybe full. Yeah, full. It's a full, yeah. Yeah, maybe you, if you don't mind, yeah. I can eat. Yeah, I don't mind. Yeah. Thank you. So, enjoy, thank you. Have a nice evening. You too. Thank you, bye.